Terve vaan. Se on viimeistä kokonaista viikkoa viedään nyt mesenaatin kanssa. Mitähän tässä nyt on? Kohta 3 viikkoa takana. Vajaa 12 tonnia meillä on siellä kasassa rahaa, joka tarkoittaa siis sitä, että me net ottaisiin kampanjasta tällä hetkellä semmoinen 10 tonni. Ja sillä nyt sitten maksetaan osittain toi syntynyt työvelka sotku pois niskasta, mutta siihen se sitten melkein jääkin. Mun piti tänään mennä töihin, mutta mä oon ollut koko alkuviikon melkein kipeänä. Niin tein sen verran napakasti töitä tuossa 2 päivää, että totesin, että ehkä mä tämän päivän hoitelen kaiken maailman läppäriasioita täältä kotota ja pohdiskelen vähän asioita, että mitenkä tässä niinku tekisi mitäkin. Huomenna sitten taas pitkää päivää duunissa. Siellä on 2 asukokonaisuutta, mitkä pitää saattaa ykkössovituksestani luovutukseen oikeastaan huomiseen iltaan mennessä. Ja että senkin takia ajattelin, että mieluummin kerään tänään voimia, että jaksan sitten vetää ne vaan napakasti kasaan. Ihan sinänsä hyvä fiilis mesenaatinkaan. Toki jos oltaisiin päästäisiin lähemmäs sitä 20 tai vähän sen päälle, niin kuin huojentaisi huomattavasti, että jos sinne nyt jää vielä niin kuin että mä en saa tavallaan yhtäkään kuluerää kuitattua kokonaan nolliin sillä mesenoinnilla, niin vähän täytyy sitten niinku miettiä, että mitenkä toimii, mutta olen mä tavallaan sitä vähän kelaillut, mutta viime kädessä mä oon nyt sitten ajatellut silleen, että mulla on aika kova stressi tällä hetkellä päällä, huolimatta, että toi kamppis on vetänyt ihan silleen kivasti. On niinku liikaa kaiken maailman asioita niin kasaantuneena. Että on vähän ajatellut silleen, että täytyy tehdä ton kanssa niin, että mä katon sen sit, kun se kamppis on loppu, että ihan tasan tarkalleen, että mitä teen ja mitenkä teen, mutta sellaiset toimenpiteet on jo tehnyt, että tuosta kesästä eteenpäin niin tyhjänee toi meidän Remaken työhuone nyt. Mun on pakko vaan saada niinku tilaa niin henkisesti, että tulee tilaa, näkee, että mitä siinä niinku pitäisi tehdä. Plus, että mä tarviin kaiken fyysisen tilan, mitä siellä on neliöitä antaa, koska mun on pakko ruveta käymään niin kuin sitä kamaa läpi siellä ja realisoida sitä vaan siis pois nurkista. Ihan muutenkin, vaikka ei tarvitsisi mitään radikaalia sen tilan suhteen muuten tehdä, mutta ehkä ihan hyvä niin kuin vetäytyy niin sanotusti luolaan meditoimaan hetkeksi. Aivan upeata oli, että yksi meidän mesenaateista teki vasikoinnin meistä Maikkarin toimittajalle, joka viime viikonloppuna lauantaina otti sit yhteyttä ja tehtiin haastattelu puhelimitse siinä lauantai-iltana ja sitten hän lähetti sen oikoluettavaksi sunnuntaina ja maanantaina se tulikin jo sitten aamusta ulos. Eli Maikkarin uutisista löytyy meidän tästä tilanteesta tavallaan juttua ja kiitos vaan Mirjalle tästä vinkin antamisesta. Se oli ihan mielenkiintoista, mutta oli jännittävä tilanne sinänsä, että mä en ole niinku muita haastiksia tuosta kyseisestä asiasta antanut, niin oli vähän semmoinen, että toivottavasti sitä nyt puhuu oikein, mutta se on aina hyvä, kun pyytää selkeästi sen oikoluettavaksi sen tekstin, niin ei oikeastaan voi painaa tai laittaa mitään julkaisua, jos ei ole antanut sitä julkaisulupaa itse. Mä tein itse kaikki korjaukset siihen artikkeliin sit lopulta käsin. Ja
yksi hämmentävähkö kohta jäi sinne, mutta mä en jaksanut ruveta sen mentaa niin sitten siinä kohtaa opettamaan sitä toimittaa, että kun hän puhuu niin kuin kiertotaloudesta vähän hassussa kontekstissa, mutta se nyt ei ollut niin radikaali virhe, että olisin kokenut, että sitä olisi tarvinnut sinänsä ruveta korjaamaan sieltä. Kurkku on edelleen kipeä. Mulla on nyt ollut viime perjantaista lähtien kurkku kipeä ja maanantai mulle melkein lähti ääni ja rupesi turpoon nuo imusolmukkeet, mutta nyt on niinku taas paremmat. Mutta tää on tätä yrittäjäelämää. Ei meillä mitään sen kummempaa sosiaaliturvaa ole, että lääkärikin vaan naurataan niin jo aina kun sä oot yrittäjä, niin ei sulle kannata mitään sairaslomaa edes määrätä, kun ei sun tarvii, et sä siitä hyödy mitenkään sit kuitenkaan. Mut joo. Ensi viikon keskiviikkona, niin no tasan viikko tässä on enää mesenaattia oikeastaan jäljellä, että 10. päivä sit loppuu. Et kovasti pitäisi nyt ottaa loppukirja sen kanssa, jos meinaa saada sitä johonkin. Mä tehdään ihan, niin kuin mä teen ja Outi Pyy on ollut mun apuna tuossa niin viestintämarkkinointipuolessa jonkun verran, mitä hän on kerennyt, niin on kyllä niin kuin täällä taustalla tehty ihan kaikkemme niin kuin kommunikoitu ja hiottu diiliä sun muuta niin kuin kaiken mahdollisella tavalla, että kiitos kaikille niille, jotka on osallistunut ja kiitos kaikille niille, jotka miettii sitä osallistumista ja nyt on niin kuin loppumetrit kohta puoleen edessä, että nyt sieltä kannattaa käydä katsoa jotain ja jos ei sieltä löydy jotain, niin sitten vaan suoraan mulle mailia, että hei, mulla olisi tämmöinen. Ja tosi paljon on tullut siis mesenointeja sillä tavalla, että ihmiset on ottanut yhteyttä ja laittanut valokuvia, että hei, mulla on tämmöinen juttu, että tällä pitäisi tehdä sitä, tätä ja kolmatta, että mikähän noista mesenaatin paketeista kannattaisi niinku ostaa. Ja se on ollut tosi kiva, koska se on niinku sitä meidän perusduunia, mitä me muutenkin myytäisiin. Että se ei ole niinku erillään millään tavalla siitä, mitä me muutenkin tehtäisiin. Niin sitten, että rohkaistutaan tavallaan käyttämään sitä meidän palvelua. Kun meilläkin on niinku se protokolla menee niin, että sun ei tarvitse raahautua mihinkään eikä raahata mitään mihinkään ennen kuin sulla on kaikki tavallaan speksit, mitkä koskee sitä sun tehtävää työtä, että aikatauluarviot ja ainakin joku pohjustava hinta-arvio, mikä mä pystyn niinku kuvien ja sepostuksen perusteella tekemään. Toki se on hyvin suuntaan antavaa, että se täytyy aina faktisoida sitten, kun tulee meille Remakelle käymään, niin sitten niinku oikeasti katsotaan se tuote läpi, että mitä pitää tehdä ja mitä ei. Mutta tavallaan se on ollut kyllä, niinku toi meidän käytäntö nyt tosi helpottava niinku kummankin osapuolen kannalta, että siinä syntyy semmoinen niinku valmis pohja, miltä lähdetään. Et mullakin oli tuossa, mä otin yhden hääpukutilauksen tai muunnoksen vastaan, niin se oli 30 minuutin palaveri, kun me käytiin sen asiakkaan kanssa, vaikka me ei oltu koskaan tavattu. Mutta ei mulla muuta, nyt meillä taisi tulla perheenjäseniä kotiin, niin eiköhän tää riittänyt tähän väliin tästä paapotuksesta. Moikka moi!